Paha tilanne. Muutaman päivän. Ootappa nyt. Mä rupesin laskea, että onks nyt keskiviikko. Joka tapauksessa muutaman päivän päästä voisi sanoa, että on kauden päätavoite. Keskiviikko. Mulla oli siis maanantaina tuolla työtoimintapäivänä alkoi vähän tuntua kurkuskarheutta ja sitten kun mä polin himaa, niin oli reisi aika semmonen tyhjän tuntunen ja eilen oli sitten oli vähän semmonen, siis vois sanoa, että miesflunssa. Mä en tiedä, onko teille niinku tuttu se, että kun tavallaan tuntuu, että ei ole oikeastaan yhtään kipeä, mutta sitten on niinku tosi kipeä olo kuitenkin. Ei varmasti ollut kuumetta, mutta Burana helpotti sitä oloa. Piti saada jotain asioita tehtyä ja näin. Ja joka tapauksessa nyt on sille parempaa päin ja tässä on nyt muutama päivä vielä aikaa toipua, ettei nyt onneksi tullut mikään sellainen niinku hullu tauti. Mut sit jotenkin mä nyt niinku tavallaan aloin feikkaamaan tätä pyörän, siis pitäisi vähän putsaa ja huoltaa ja kuunnelkaapa. Miltä kuulostaa kevyin välitys? Tuo vahattu ketju on vähän sellainen, että sit vaan vaihtaa uuden tilalle, niin sit taas joo. Mutta Hugi yli tai reilu 250 kilsaa räveliä. Se on niinku tätä on niinku odotettu. Yksi kovimpia juttuja kyllä taas. Siis mä ihmettelin, että siis mä en ole nyt taas niinku kameroilla puuhastellut pitkään aikaa ja ihmettelin, että miksei niinku oikein saa valotusasetuksia kohdalle. Piti olla joku 2 tonnia. Vaikka tuolta tulee niinku luonnonvaloa sisään ja sitten mä tajusinkin jälkeenpäin, mulla oli jäänyt harmaa suodin tonne, niinku, siis linssin taakse tonne. Niin joutui vähän niinku vääntää. Mutta homma idea nyt silleen pähkinäkuoressa on tommonen vapaamuotoinen gravel-lenkki. Sinne on tulossa ilmeisesti jonkun verran ihmisiä paikalle. Itsellä tavoitteena ajaa urheilullisesti ja toivottavasti löydän sieltä ajoryhmän. Tapahtuma itsessään on, siellä on varmaan taustalla jotain sellaista, että kun tapahtumat on aika kalliita, mutta mitä sillä niinku tapahtumarahalla sit niinku loppujen lopuksi saa. Et sit jos on vaan pyöräilijöitä paikalla ja jos huollot tekee esimerkiksi kaupassa tai muualla, että jos nyt on vaikka silleen, että osallistut tapahtumaan, mikä maksaa vaikka 100 tai 150, sit niinku sellaista karnevaalimeininkiä, sit on se niinku tiukka ryhmäajo ja sit koska haluaa ajaa urheilullisesti eikä pysähdellä, niin sit kuitenkin kantaa omat ruuat ja juomat mukana. Ehkä täyttää vettä pulloihin. Niin mitä sillä rahalla niin sit saa? Tää ei ole kritiikki. Mä oon varmaan tehnyt tästä ihan kokonaisen videonkin joskus tosta niinku, että maksaako tapahtumat liikaa. Tää ei ole nyt niinku mikään niinku kritiikki siihen suuntaan. Mun mielestä tapahtumat saa maksaa, mitä ne maksaa, ja markkinatalous määrää sen osallistujamäärän ja näin. Ja mun mielestä on tosi hyvä, että on tapahtuman järjestämistä ja jotkut tekee sillä jopa elantonsa. Se on niin kuin tosi hyvä, mutta sitten taas, jos ei ole varaa osallistua, mutta on toinen tapa, niin sitten asioita on mahdollisuuksia tehdä myös eri tavalla. Mut siis joo, tosi innoissaan kyllä se on se mä itse asiassa mietin siinä Rukan Fellscapeissa toiseksi mä tehnyt videon. Musta tuntuu, että mä en ollut silloin vielä valmis siihen. Mä halusin nautiskella vaan siitä ajosta, koska mä oon silloin joskus kun ajanut tapahtumia
ja kisoja, niin mä oon tehnyt aina videot ja se kokemus on tosi erilainen, jos pystyy keskittyä vain siihen ajamiseen. Siitä olisi tullut itse asiassa tosi hyvä siitä rukavideosta, jos mä olisin saanut se dokumentoitua, kun siinä oli ihan hyvä, kiva se tarina, mutta siitä nyt ei tullut videoa. Mutta tästä tulee jonkunlainen video. Mutta siis olen tosi innoissani, kun se ruka meni tosi hyvin ja olen ajanut muutamia pidempiä lenkkejä, esimerkiksi sen Saimaan. Ja jotenkin nyt niinku vastoin kaikkea, kun mä jossain vaiheessa... Mitä tapahtui? Tuli pimeetä. Siis ulkoon meni varmaan varjoon. Tän takia ei pidä ikinä luottaa tohon luonnonvaloon. Aina pitää... Joku kuvaaja joskus sanoi, että tehdään aurinko itse. Mut joo, vastoin niitä jotain sellaisia vanhoja ajatuksia siitä, tai silleen, että jos oli silleen vaikka, että satkulenkki on tarpeeksi, hiton valot. Niin, jos mä viime vuonna ajattelin silleen, että 100 kilometrin lenkki on tarpeeksi, ja mun ei tarvi ajaa pidempiä lenkkejä, niin nyt sit jostain syystä on tullut semmonen niinku fiilis siihen, että haluu ajaa pidempiä. Ja se 160 kilsaa, se rukahomma ja tuleva pyhähomma, niin siis sehän on pitkä matka jo itsessään. Ja sit on joku yli 250 kilsaa, niin se on silleen vielä pidempi matka kuin 160. Aika paljonkin pidempi matka. Mut kiinnostaa tosi paljon, siis mä oon innoissani ja toivottavasti mä oon kunnossa, nyt on selkeästi siis parempi kunto, siis parempi olo ja näin, niin siis ihan paskapuheet sikseen ja mennään kattelemaan. Siis eihän niitä paskapuheita ole mahdollisuus minun tapauksessani jättää sikseen. Piti vaan sanoa, nyt kun mä oon taas niinku, siis kun mä avasin ton mun työlevyn, mikä siis toi SSD, niinku arkistot on muualla. Sitten mulla on sellainen terän kokoinen se työlevy, missä pitäisi olla aina tilaa, mutta kun siellä, arvatkaa paljon siellä on niitä keskeeräisiä videoita. Yksi keskeeräinen video on se niinku vahavideo. Mähän on nyt ajanut varmastikin vuoden jo maantiepyörällä, vahatulla ketjulla ja sitten myös tällä cyclocross-pyörällä, joka toimii myös gravel-pyöränä. Sehän ei ole sama asia, cyclocross ja gravel, niin olen ajanut, siis ajoin läpi talven, mä ajoin cyclocross-kisat ja kaikki vahatulla ketjulla ja siis mä silloin syksyllä niissä kurakeleissa otin jotain klippejä, missä mä jotain niinku sanoin, että on ajanut vähän ja kitisee ja näin ja mun niinku pitäisi tehdä sellainen tyhjentävä video siitä. Ja monesta muustakin, esimerkiksi aloitin juokseen, tai siis mulla oli sellainen Cooper-projekti ja sitten tuli rasitusvamma kävelystä ja kaikkea sellaista. Kotimatka 3. Ei kun sä vaan näytät niin nopealta. Nyt on, siis mä en tiedä voiko tätä sanoa kisanumeroksi, toi numero tuossa pyörässä ja kohta vedetään huolella. Hyvää ajoa, mukavaa päivää kaikille. Tuossa oli pieni tommonen saattoajotyyppinen alku, muutama kilsa jonnekin hiekkatielle, mistä sitten alkoi toi vapaa vauhti ja siinä pikkusen alkoi venyä toi porukka. Tuossa on itse asiassa nyt on Petteri tuossa mun edessä, joka ei ole, tuossa oli sellainen lyhyempi lenkki kanssa mukana tossa, niin Petteri, joka on vaaleissa housuissa tuossa edessä, niin se menee sitä lyhyempää reittiin, mutta siinä aika pian alkoi erottua semmonen 6 tyypin sakki, jonka kanssa lähdettiin sitten veivaamaan. Tonne oli 17 oli hakenut ne numerot tonne, jotka oli lähes tonne pitkälle matkalle. Mulla itellä oli tässä suurimpana tavoitteena ajaa
jokseenkin urheilullisen tuntuisesti toi koko reissu läpi. Siis sen mä tiesin, että mä pystyn retkeillä niin kuin ajella ton matkan ihan helposti, mutta tavoitteena oli semmonen, että saisi semmoisen niin kuin sporttisen fiiliksen ja siinä ihan ensiarvoisen tärkeetä olisi se, että löytyy hyvä ajoryhmä itselle. Eli semmonen mieluusti mahdollisimman monta kuskia, jotka on suunnilleen tasavahvoja, haluaa ajaa samanlaista vauhtia ja jakaa niitä vetovuoroja, niin silloin mä tiesin, että toi olisi mahdollista. Ja sitten jos ajattelee, että mä olin siis varautunut eväiden puolesta noin 10 tunnin reissuun, eli se tarkoittaisi sitä, että siis tauot laskettuna siihen kokonaisaikaan ja näin, että se keskinopeus olisi vähän yli 25. Ehkä silleen varovainen arvio, mutta mieluummin niin päin ehdottomasti kuin sit se, että menisi monta tuntia pidempään kuin on luullut. Mutta sitten kun tuossa on niin paljon semmosia muuttujia, että mitä se reitti on, onko siellä yllätyksiä ja sitten kuin iso ryhmä on ja kuin repivästi se ryhmä ajaa ja tippuuko, niin pysyykö itse siinä mukana ja vai hyytyykö ja kuinka paljon sit mahdollisesti pitää ajaa yksin, niin mieluummin konservatiivinen arvio. Ja sitten konservatiivisuudesta puheen ollen nyt aletaan näkeä sitä semmoista räiskyvää ajointoa, mikä meidän seurueella oli tuossa matkassa, kun kuitenkin itse ajattelin sitä, että 250 kilsaa suunnilleen ja mä en ole tavallaan tähän tyyliin, niin kuin, siis mikä mulla oli oletus, että kuin repivää tai raskas tää tulee olemaan, niin mä en ole niin pitkään matkaa ajanut koskaan. Mä itse ajattelin, että mä tuun totta kai osallistumaan vetovuoroihin, mutta mä teen ne vetovuorot järkevän pituisina ja semmosina, mikä sopii itelle. Ja sit mä en tee niitä liian pitkinä ja mun ei tarvi miettiä sen porukan etua. Mä ajattelin, että niin kuin jokainen muukin tässä, että ja itse asiassa ton mustapukusen, kuka tän gäpin tähän nyt repi, niin että senkinkaan mä niinku juttelin sille siitä, että saa ajaa ihan silleen itsekkäästi, mikä tuntuu, että ei tarvi tällaisessa ajossa, kun tää ei ole mikään semmoinen sovittu, että ajetaan ryhmällä tehokkaasti, niin saa ajaa itsekkäästi siltä, mikä tuntuu itsestä hyvältä. Ja sit tosiaan, kun on pitkä matka kyseessä, niin silleen jotenkin ehkä säästellen voisi lähteä. Me saatiin tuo porukka tossa sitten kasaan ja käytiin sellainen pieni sananvaihto siitä, että olisiko se kaikille mukavampaa, jos tää 6 porukka pysyisi kasassa. Et sit se maisema niinku vaihtuu kaikille paljon mukavammin. Kun ehkä ensimmäistä 20 kilometriä tossa nyt varmaan vieläkin ajettiin. Mun mielestä tuossa on ihan hauska spekuloida sitä, että jos se kärkikolmikko ei olisi jäänyt odottamaan meitä, niin mitä olisi käynyt. Koska siinä kun mä tipuin punapaitasen taakse siitä omasta vetovuorosta, siihen rupesi tulee sitä eroa, niin mä olisin niin kuin siinä vaiheessa kyllä saanut sen kiinni, mutta mä en reagoinut siihen tarpeeksi nopeasti. Että siis mä kysyin siltä punapaitaselta, että hyydyttääkö vai ajaako järkevästi, niin sit mä jäin jotenkin niin kuin miettimään sitä, enkä kuronnut sitä gäppiä itse siinä kiinni, mutta joka tapauksessa kärkikolmikko odotti siinä. En tiedä, ajatteliko ne, että se on järkevää vai ihan vaan sen takia, että ne halusi pitää sen yhteishengen mukaan sen porukan kasassa. Mutta se fiilis, mikä tuossa itsellä oli aluksi, oli se, että siis punapaitainen teki tosi vahvoja vetovuoroja. Sen takia mua yllättikin, että se tippui siinä yhdessä mäessä vähän. Ja sitten mustapukunen teki kans aika rajuja vetovuoroja, varsinkin ylämäkiin. Mikko, jolla oli tuo ruskea pyörä tossa, se teki pitkiä vetoja, tasaisia ja sitten Stanga Boys myös ihan siis niinku hyviä vetoja, mutta sitten tavallaan tuntuu, että mustapukunen ja punapaitainen, niin silloin kun ne oli vedoissa, niin saattoi itse tuntua kaikista eniten silleen, että siis
mulla oli se olo, että olen itseäni vahvempien kuskien mukana ja sitten jännitti, että miten tästä tulee selviämään. Ja sitten sen verran vielä pitää sanoa siitä aiemmasta flunssasesta olosta, että varsinkin alkumatkasta tuntui reidet silleen vähän oudoilta, että oli ehkä silleen vaikea arvioida, että mikä se oma veto on. Ja senkin puolesta pyrin ajaa silleen melko konservatiivisesti. En tiedä, jos tavallaan olisi myös hauska kuulla muilta, että huomasiko, että miltä ne tuntui, kun eri tyypit veti, että onko vaikka jengi silleen, että kun muu vetovuorot oli, niin silleen, että hei, vetäis nyt jäävä kunnolla. En tiedä. Mut siis huolella vedettiin alkuun mun mielestä. Mä nyt leikkelen videoa silleen, että noit mun vetovuoroja ei hirveästi näy, siis sehän on kiva, että jos näkyy noita muita pyöräilijöitä, niin mitäpä sitä nyt tyhjää tietä hirveästi tuijottelemaan. Tuolla reitillähän oli 3 semmoista rastia kirjauspistettä virallisesti, mihin piti käydä heittää toi oma kisanumero. Oma numero, tunnistenumero ja sitten kellon aika ja sitten joskus seuraavana päivänä tuli viralliset tulokset. Niistä ensimmäinen oli onko se nyt Kerkkoon hiihtomaja, se oli 40 kilsan kohdalla. Asfalttia ja hyvää leveätä soratietä oli suuri osa siihen. Mä otin sen jo. Mä en tiedä miksei se uploadilla. 40 kilsaa vissiin ajettu. Tällä 6 porukka. Hyvää kyytiä. Ehkä itsekin tässä. Siis en todellakaan ole 100% sen flunssan jäljiltä, mutta niinku, jos mä ajattelin, että tää on 10 tunnin reissu, niin tätä vauhtia, niin maisema vaihtuu erittäin mukavasti. Tää reservii kyllä huolella, mikä on hyvä, mutta kyllä tuossa ainakin tyypit sanoo, että tulee hyytymään tai vauhti hidastuu. Niin siis sanoinko mä, että reilu 30 keskari. Siitä kirjauspisteeltä lähdettiin sitten, mä en tiedä oliko tuo niinku, ei kai se latupohjaa, siis se alku oli ihan niinku selkeätä polkua, joku kilsapari, vaikea sanoa, ja sitten siinä oli muutenkin vähän teknisempää pätkää siinä alussa. Siis tarkoitushan oli pitää porukka edelleen kasassa, mutta sitten sanotaanko nyt, että halusin ajaa omalla rytmilläni noi polut. Yritetään hyvän konsensuksella vetää kuudella tää tehokkaasti, mutta aina kun on mahdollisuus, niin pitää vähän pehmittää kuitenkin. Jos nyt ei kameralle oikein näy, ei pystynyt dokumentoida tonne taaksepäin kaikki tapahtumia. Toi siis jono veny tuossa polkuosuudella ja sitten toinen stangajävä Jukka jäi sinne. Se jäi aika kauas vissiin siinä ja sitten me vähän niin kuin himmailtiin ja odoteltiin se taas kyytiin ja sitten mä en ole ihan varma, oliko se sitten jossain teknisessä paikassa vai muuten, niin se katosi jonnekin ja sitten jostain Instagram vai, ei kun ehkä me juteltiin sitten siitä jälkeenkin päin, että se oli vetänyt jonkun hutimutkan siinä jossain vaiheessa eikä sitten saanut enää meitä kiinni, kun me sitten vähän mietittiin kanssa, että kun ei sitä näkynyt siellä missään, niin sitten ei se letka sit siitä enää hidastunut ja muistakaa tää, Mikko totesi jossain vaiheessa siinä, että hän mieltää tämän vähän niin kuin kisana. Niin 5 tyypillä sitten eteenpäin. Tää on vähän harmittavasti nyt, kun tällä dokumentointitavalla ei ole ihan mahdollista, tai siis mä en tiedä tarkalleen aina näitä kilometrimääriä, että missä tapahtuu mitäkin, toki silleen karkeasti. Ja sitten kun no ei ole tuttuja paikkoja ja reittihän meni siis, se lähti sieltä Keravalta, Askola, Myrskylä, Orimattila, Mäntsälä, semmosia paikkoja ainakin. Mutta tosiaan ei ole nyt ihan tarkkaa kilometri- tai aikakäsitystä siinä, että
missä mitäkin tapahtui, mutta kaikenlaista tapahtui. Muun muassa tapahtui sellaista, että jossain, en tiedä, 50 kilometrin jälkeen oli Mustapukusen vetovuoro. Sitten sieltä edestä kuului jotain semmoista aurinkokansikeskustelua. Ja siis aurinkokansihan nyt tässä konseptissa tarkoittanee sitä, että menee tonne ryhmän peesi eikä osallistu vetovuoroihin. Siellä on ihan mukava matkustella siellä aurinkokannella. Mutta sit Mustapukunen tippui vetovuorosta ja sitten se valkoi jäämään ja sitten me ryhmän kanssa jotain jupistiin vähän, että mikä homma, mutta sitten ilmeisesti oli ihan Mustapukusen valinta jäädä, koska siis varmasti vauhti alkoi vähän tuntumaan ja siis kelläpä ei olisi alkanut tuntumaan ja sitten jatkettiin laskujeni mukaan 4 kuskilla. Mikä tavallaan tässä kohtaa ehkä oli itselle vähän yllätys, koska ei ole nyt tarkoitus kuulostaa viisastelijalta, mutta Mustapukunenhan repi sen yhden eron siellä Ylämäessä tuossa alkumatkasta. Ja Mustapukunen oli yksi niistä tyypeistä, jonka takia mä ajattelin, että mä oon itseäni kovempien kuskien kanssa nyt liikenteessä. Mutta sitten, siis tää on aika pitkä matka ja vaikka olisi joku 100 kilsan repivä graveli, niin siinäkin, no siinä tippuminen ei olisi niin ankeeta, koska sit koti ei olisi niin pitkä matka yksinään, mutta kyllä tässä joutuu vahvasti miettimään sitä, että paljon sille ryhmälle antaa ja missä vaiheessa pitää alkaa passailemaan vetovuoroja tai tiput, jos nyt olisi silleen, että tietää, että perässä tulee muu ryhmä, niin koska tiputtautuu sinne. Tuossa itse asiassa niistä väliajoistakin voisi katella. No, siellä oli toinen ryhmä oli jossain perässä, toki se nyt ei ollut ihan hirveän lähellä, mutta siellä olisi pelastusvene olisi kuitenkin tavallaan ollut tarjolla. Sitten reilu 80 kilsaa ajettu, keppi takavaihtajaa, draama, tai ei hirveä draama. Meni siis semmonen kepukka ensin jonnekin pinnojen väliin ja sit siinä oli semmoista niinku, vähän niinku naruu, semmoista puusäijettä kietoutui tonne rissojen väliin ja onneksi pystyin pysähtymään silleen, että ei mennyt mitään rikki, sain revittyy sen sieltä pois ja sitten onneksi nuo ajokaverit ootti mua. Tässä nyt voi miettiä taas sitä erilaisilta kannoilta, että olisiko ne voinut vaan jatkaa matkaa ja tiputtaa mut. Saanko mä jonkun armonpalan tässä? Ehkä todennäköisesti itse vastaavassa tilanteessa, jos jollain olisi tullut teknistä ongelmaa, niin olisin myös huutanut, että hidastetaan ja katsotaan mikä tilanne, mutta ei sitä sen suurempaa draamaa koitunut onneksi. En ole reitistä varmaan puhunut ihan hirveästi vielä. Tässä kohtaa tarjoili kyllä huolella parastaan. Siis mun mielestä on tosi kiva ajaa isoja semmosia tai siis päällystämättömiä maanteitä, niin kuin missä on nopea ajaa, mukava ajaa, mutta sitten vaihteluksi tämmönen vähän rouheampi, missä on irtokamaa ja kapeampaa. Ja tää kumpuilevuuskin myös, vaikka olikin vähän turhan tiukkoja nousui tommosessa pyörivässä sorassa, niin on kyllä silleen niin kuin maistuvaa ja pääsee ihan eri tavalla semmoiseen ajamisen fiilikseen. Ja mä en tiedä, ei toi niin kuin varsinaisesti teknistä ole, mutta silti jotenkin tuntuu, että se ehkä tasoittaa omalla kohdalla niitä eroja noihin, jos tuntuu, että muut on semmosia tosi kovia vetäjiä, niin pieni semmonen haaste tuossa alustassa jotenkin, siis sekä tuntuu mielekkäältä, että myös saattaa tuntua, että se vähän tasoittaa niitä eroja. 99 kilsaa asematie.
Mä en tiedä menikö toi jo aiemmin vai mikä tossa on, mutta kun se keppi meni tonne, niin ainakaan sen jälkeen ei ole mennyt isoimmalle vaihteelle enää. Mä tiedän. Sitä ei kuulemma tarvii enää, mutta kyllä sitä tarvii. Tää on siis niinku 99 kilsan kohdalla tää rasti. Yksi sanoi, että se jää vauhdista pois. Sitten toinen sanoi, että se oli hänen lauseensa. Sitten kolmas sanoi, että kolmas kaivo haalari sisältä hampurilaisia. Mäkin hampurilaisia, tää ei ole vitsi. Ja sitten sekin sanoi, että hänelläkin kyllä tuntuu noin. Siis kyllähän mullakin tuntuu. Niin sit mä en tiedä nyt jakaannutaanko mä silleen, että mä ajetaan kaikki yksin. Koska vauhtia ei voi hidastaa. Väki vähenee ja pidot paranee. En tiedä, voiko se nyt tässä kohtaa pitää paikkansa. Eka satku alkoi olla taputeltu ja tuossa oli vähän jo semmoista joukkueen karsimisen ilmapiiriä, mutta kuitenkin juteltiin silleen, että tää on paljon fiksumpaa koittaa vetää nelistää niin pitkälle kuin menee. Joku saisi ottaa lyhyempiä vetovuoroja ja sitten ehkä koitetaan, kun eihän siis me itsehän teemme tämän vauhdin tässä ja omilla vetovuoroilla, siis mun mielestä pääasiassa omilla vetovuoroilla säädetään sitä lenkin ja ajamisen kuormittavuutta. Toki silleen, että jos edessä on joku himomyllyttäjä, tosi kova vetäjä ja jos on tosi mäkistä, niin se vaikuttaa siihen, että on totta kai pakko pyristellä ja pysyä mukana omien niin kuin siis silleen rajoillakin ollen, jos näin voisi sanoa, mutta muuten silleen, että kun on kuitenkin verrattain tasasta maastoa, niin itse omien vetovuorojen vauhdilla ja pituudella sitä kaikista eniten kuitenkin säätelee. Ja taas viisastelijaksi leimautumisenkin uhalla, vaikea sanaparsi. Punainen veti kovia vetoja ja silloin kun mä olin sen peesissä, niin musta aina tuntui, että siis nyt niin kuin vedetään kovaa ja sit taas tavallaan tuntuu, että omaa vetovuoroa pääsee huilaamaan. Mut sitten jossain, en tiedä mikä nyt olisi 110 kilsaa about, oma vetovuorossa päätteeksi punapaitainen huikkasi, että nyt riitti, hyvät ajot, hyvät jatkot. Niin, tuossa kohtaa tavallaan rupesi miettimään sitä jo siitä mustapukusen putoamisesta lähtien, oliks tavallaan, siis jos ajatus on ajat tolleen repivästi, jopa kisamaisesti, niin sittenhän sitä porukkaa vaan tippuu. Mutta edelleenkin, kun alle puolet ajettu ja väki on karsiutunut puoleen, ja vaikka menee jankkaamiseksi, niin isommalla ryhmällä on vaan niin paljon mukavampaa ajaa. Matka menee rattosammin, saa huilata enemmän ja jotenkin se on mun mielestä psyykkisestikin jotenkin helpompaa, kun siinä on enemmän niitä kuskeja. Tavallaan tässä kohtaa alle puolet, siis silleen, että jos on tai joku 150 kilsaa vielä ajettavaa about, niin sehän on jo niin kuin yhtenä lenkkinä olisi tosi paljon, mutta nyt tuossa on kuitenkin pohjia jo vähän. Niin jotenkin silleen tuo 3 kuski oli vähän huolestuttavaa ja sitten muutenkin kuin Jarkko toi Stanga-tyyppi, niin kun sekin puhuu jossain vaiheessa, kun hänellä on semmoinen 2-3 tunnin kunto, niin tossahan se nyt sit sormimerkistä näkyikin. 2 kuskilla sitten jatkettiin, en tiedä taas tarkkaa kilometri, ehkä 120. Ja siis joka tapauksessa oli silleen, että se meidän suunniteltu huoltopiste oli 134 kilometriä suunnilleen Orimattilan Prismalla. Tässä kohtaa sinne on vielä matkaa, mutta joka tapauksessa jäätiin Mikon kanssa 2 ja tavallaan enää ei voi huolestua, koska ei tää nyt hirveästi tästä enää pysty karsiutumaan.
Orimattilan Prisma, 135 kilsaa. Ei tuu helpolla. Ja siis nyt, varsinkin se, että kun nyt meitä on vaan 2, niin ei ole sitä huilia-aikaa oikein. Kuuma on ollut ja näin, mutta kyllä niinku maaliin päästään. Mut miten niin? Mut siis vettä tarvii. Orimattilan Prismalla nopea tauko. Mulla oli pikku lukko mukaan. Mä laitoin muun ja Mikon pyörät yhteen, niin se ei päässyt karkaamaan. Tai siis todellisuudessa syy laittaa ne pyörät lukkoon oli se, että niitä ei pöllittäisi, mutta koska mulla kesti vähän pidempään siinä tankkauksessa tai vesien täyttämisessä, niin Mikko joutui vähän odottaa, mutta ei tos nyt olisi varmaan mitään karkuhommia kannattanut tossa vaiheessa tehdäkään. Mullahan oli pulloissa noin 500 grammaa hiilaria lähtiessä ja sit mulla oli pussi mukana, missä oli sama määrä 0,95 ja 0,75 pullot ja sitten 2-litrainen rakko repussa, eli vajaa 4 litraa nestettä yhteens mukana. Mä olin itse asiassa alun perin miettinyt, että jos tulee tosi kuuma päivä, niin mä olisin koittanut virittää 3. pullotelineen runkoa, koska siitä olisi sit voinut ruikkia vaatteelle sitä vettä, kun se, siis hetkellisesti se viilentää tosi hyvin, mutta siitä olisi itse asiassa ollut tona päivänä apua, mutta mä jotenkin unohin sen homma ihan kokonaan, mutta tosiaan vedet täyteen, muutama karkki suuhun ja sitten matka jatkuu ja siis tavallaan suuri osa tuosta draamasta oli tapahtunut jo tuossa vaiheessa ja sitten kun ainakin itsellekään pitkään ajaessa silleen, että jotenkin mielenkiinto maisemiin ja kaikkea se jotenkin lakkaa. Mä en tiedä, onko se sitä, että jotenkin aivotoiminta vähän laskee tai se ärsykemäärä tai jotenkin kun ei tule semmoista uutta jotenkin, niin sitä ei jaksa hirveästi reagoida. Et tuossa alkuun, kun se ajaminen oli siis tuntui tosi kivalta. Siis toki oli huolestunut siitä vauhdista, että miten tää tulee kestämään, mutta oli kuitenkin tosi kivaa. Niin sitten tuossa myöhemmin musta vaan tuntui, että kun me oltiin Mikonkaan liikenteessä, niin me vaan ajettiin. Ja sitten kun tässä nyt oli sitä pientä kilpailuhenkisyyttä kuitenkin mukana, niin koitin jakaa tai siis osallistua vetoihin ihan hyvin. Ja sitten siis jossain vaiheessa mä rupesin vähän tekemään sitä, että jos oli teknisempää tai ylämäkiä, niin mä saatoin vähän vetää kovempaa. Mä en tiedä, oliko se ylämäkiä kovempaa vetäminen yhtään järkevää, mutta jotenkin mä ajattelin sillä, että jos on joku kohta, missä siitä tavallaan mun vetovuorosta ei ole vastustajalle niin paljon hyötyä, niin ne on ne ylämäet. Niin sitten niihin, jos vähän koetti kiristää, en mä sit tiedä niinku, miten se homma sit toimi. Mutta tosiaan se oli vaan sitä ajamista ja sitten päästiin tonne viimeiselle kirjauspisteelle, joka olisiko se ollut 181 kilometriä. Onneksi se Veiko ilmeni lähtöpaikalle ja sitten tuo Sakke ilmeni tuossa. Tai huonovuotista vegaanipursaa en ole koskaan nähnyt. Tää on imennyt mun hikeä tänne sämpylään aika paljon. Tää tosi huonolta. Nyt pitäis mennä. Häh? Mä pidän pientä jalkojen oikomista. Sä voit mennä. Saatat mut kiinni sit. Tää. Motherfucker. Mä oon niin kärsimätön. Se tuntuu tyhmältä. Katsotaan mitä tapahtuu. Tuossa kohtaa oli nyt sit muutama juttu, eli Burgergate.
Mä ajattelin, siis kun mulla ei ollut mitään tekemistä ja mä en ollut tullut pitää taukoja, vaan mä olin tullut vetää. Mä olin tullut ajaa pyörää tänne, niin sit musta tuntui jotenkin tosi turhalta vaan jäädä odottelemaan, mutta tää nyt on varmaan sellainen psykologinen juttu ja jos munkaan lenkillä ja haluaa pitää taukoja tai käydä kahvilla tai muuta, niin se voi niinku olla välillä haastavaa. Mutta joka tapauksessa mä halusin jatkaa matkaa. Mä en tiennyt kauan Mikol kestää tossa. Mutta sitten toisaalta taas, kun mä mietin sitä, että kun musta tuntui, että Mikko pystyy ajaa tasasta kovempaa kuin minä, niin sit musta tuntui, se oli vähän sellainen niin kuin itsemurha fiilis siitä, että jos mä nyt kuitenkin lähden vetää, niin missä vaiheessa tulee saamaan mut kiinni ja sit kun se jos saa mut kiinni, niin mitä sitten tapahtuu. Mutta joka tapauksessa, jos nyt ajateltiin tätä semmosena vähän niin kuin kisamaisena vetona, niin niinhän se Mikko itsekin totesi jossain vaiheessa alussa, että kyllä mä tän vähän miellän niin kuin kisana. Niin sitten ehkä mä kuitenkin itse koen sillä tavalla, että jos toinen haluaa pitää taukoa ja toinen ei, niin sitten, tai jos niin kuin pitää oikoa jalkoja, niin tavallaan kai sitä on oikeus mennä. Ja sitten nyt voisit muistaa sen pyöränlukkohomman, mutta se oli varmaan eri asia silloin. Levottomuus, kärsimättömyys. Mikko jäi syömään hampurilaista siihen ihan ettei mitään. Mä en vaan malttanut jäädä odottamaan. Musta tuntuu, että silloin tommonen niinku tempo, tai siis se pystyy ajamaan pitkää yksin vähän kovempaa kuin minä. Riippuen nyt, että kauan se mutustaa sieltä hampurilaista, niin mä pahoin pelkää, että se ottaa mut kiinni. Mut sittenhän tästä tulee se henkinen peli tietysti, että kuka viittii ja jaksaa ajaa vielä kovaa. Nyt pitää alkaa polkemaan. Loivenee. Varmasti puhisee, mutta se nyt kuuluu varmaan asiaa tässä kohtaa. 500 metrin päästä tulee 200 kilsaa täyteen. 7 tuntia 15 minuuttia. Kiinnostus aivan katossa. Ollut sieltä jostain 120 asti, kun jäätiin Mikon kanssa kahdesta. Sieltä vikalta kirjauspisteeltähän oli reilu 70 kilsaa maaliin. Ja riippuen tietysti kuinka kova ajaa, mutta yli 2 tunnin matka näillä vauhdeilla. Ja sit kun siis tietysti ensinnäkin se, että alkoi olla aika väsynyt jo. Mut sitten kun toi oli vielä, ei nyt mikään sille ihan hirveä, mutta semmonen kuitenkin vastatuulivoittoinen voisi sanoa, että oli se loppu. Ja sitten jotenkin oli niitä pitkiä suoria, pää rupesi sulaa niihin asfaltteihin ja siis tavallaan kaikkihan meni tosi hyvin, että ei mitään vatsaongelmia, energia tuntui imeytyvän hyvin, vaikka oli väsynyt, niin kuitenkin silleen mieli tavallaan virkeä, että huomasi, että kyllä silleen energia on käytettävissä, mutta sitten en nyt fysiologiaa tunne niin tarkasti, että mitä lihaksissa käy ja näin, mutta sitten niin kuin energia oli käytettävissä, ei mikään bonkkausolo, mutta sitten kun joutui voimaa käyttää reisillä, niin jalat oli vaan tosi väsyneet ja ojentajat oli tosi väsyneet ollut jo ties kuinka pitkä aikaa ja sitten koko ajan tavallaan huoli siitä, että tuleeko se predaattori sieltä takaa saalistamaan, ottamaan kiinni. Sitten vaan, en mä tiedä, siis polkemista vaan ja mitä nopeammin, mutta varoen sit niitä semmosia piikkejä. Ja sit tosiaan kun ei ole ihan hirveän kevyitä välityksiä tuossa pyörässä, niin sit osa mäistäkin alkoi tuntua aika silleen
silleen rapsakoilta, mutta niin se matka vaan eteni ja ehkä ekaa kertaa kun oli noin 30 kilsaa jäljellä, niin tunsin mun naamalla semmoisen pienen hymyn virneen, että kyllä se niinku tästä, että se maali tulee vielä ja sitten kun oli parikymmentä kilsaa jäljellä, niin sitten se alkoi jo oikeasti helpottaa. En ole speksannut numeroita niin hirveästi. Jossain vaiheessa siinä sen talutuskohan jälkeen ja siellä se ST1, mikä oli se huoltopiste tavallaan, niin siis mun mielestä siellä oli 27,5 keskari ja kun mä saavuin Keinariin, se oli 27,2 ja Keinarin huipulla se oli ehkä tasan 27. Meni vähän vääntämiseksi. Et kyllä se silleen matka eteni, mutta ei sieltä mitään hirveät haipakkaa tultu, mutta ylipäänsä kokemuksena kyllä silleen, että tosi ylpeä, että pystyi suoriutumaan tosta. Tai siis kyllä mä tiesinkin, että mä pystyn suoriutumaan, koska mä oon tosi progressiivisesti tai varovaisen progressiivisesti lähestynyt noita pidempiä matkoja, et ei silleen, että ajaa 100 kilsaa ja sitten seuraavaksi 1000 kilsaa, vaan maltilla pidentänyt matkoja ja sitten toi energiahuolto ja systeemit on silleen ihan hyvin hallussa, mutta oli toi kuitenkin tommosena repivänä ajona niin jännittävä kokemus, tosi hyvä haaste ja siisti semmonen uusi haaste. Mitä siihen nyt voi sanoa? Ehkä kaikki on sanottu ja Samuli Keinarin huipulta kertoo sit loput. Niin suloinen piipahdus kuului tuosta Garminista, kun point of interest, poipiste, maali piippas just. Luojan kiitos, ei tullut mitään loppukirjaa tähän. Jos joku tuntee tätä Keinukallioon yhtään tämän muotoja, siis kilpahiihtolatuja, tai siis näitä. Tässähän oli joku hissimäkikin vissiin joskus aikoja alussa. Niin sitten jos on tämmönen harrastelijaliikkuja ja on ajanut reilu 9 tuntia vähän liian kovaa ja 2,5 kilsaa, niin ja sit se, että näiden muotojen lisäksi, jos joku tietää tai siis ymmärtää mitä tarkoittaa, että kevyin välitys on edes 40, takan 34, niin silleen. Mut se mitä tähän nyt vielä voi sanoa, että jos mun tavoite oli ajaa urheilullisesti, niin ei viimeiset 2 tuntia kun oli yksin, niin ei tuntunut kovin urheilulliselta. Tuli yksin tänne maaliin. Tuo oli jotenkin niinku huono, tai siis niin se nyt vaan menee, tommonen karsinta johan se on. Mut siinä vaiheessa kun meitä sit 6 porukasta tippui ne 2 tyyppiä, niin silloin olisi niinku kannattanut, tai siis musta tuntui silloin, että se oli virhe, että me annettiin sen Jukan sen ensimmäisen niistä 6 tippuu. Kun kyllä se vaan se maisema olisi vaan niinku. Sit kun on 3 tai 2 vetomiestä jäljellä verrattuna 6, niin vaikka niistä 6 ne 3 jaksaisi tehdä niin paljon töitä, niin ehkä ne tulisi siellä peesis. En tiedä. Tavallaan se voisi olla niinku kaikille mukavampaa, jos sitä hommaa alta pois. Kun ei tässä niinku mitään hauskaa silleen tavallaan ollut. Pitää antaa vähän asioiden tasaantua. Niin. Se varmaan noissa spiikeissä, mitä mä puhun tuohon päälle, niin sanoi, että oli ihan sairaan hauskaa. Mut siinä niin se vaan tuli tehtyä. On se tavallaan ihan kova juttu. Mut nyt voisi unohtaa tämmöiset jutut hetkeksi aikaa ja se pyhä gravel, mikä se nykyään Fellscape voi käydä vähän jäähyttelemään ja sit varmaan pitäisi ajatella niitä cyclocross-juttuja. Joo, mä oon ajatellut niitä. Katsotaan niitä sitten. Heippa!